cái này. Ôi. Ôi, làm sao? Taitapa olla kuule. Jossa pomppia. Jopa on. Nastalla on kyllä semmoset jo siellä. Pompi pompi. No. Oi. Pompi pompi. Tykkää eniten näillä laitoilla. Niin on. Onko jännä alusta sulle? Onko? Sehän tykkääkin sillä. Hyvää. Teillekin sitten. Ransalle on semmosia ihan pikkusia tramppuja. Mikä on? Niin, tassut kastuu. Teekö mitä? No niin. Teekö mitä? Meillä on semmonen pikkunen tramppa. Ai semmonen ihan pieni. Ihan pieni. Onko siinä verkkoja? Ei oo verkkoja. Eikö taitaa siinä mutta olla? Semmonen on. Kaupungilla on semmonen myynnissä, että jonkun tämän puolet. Ei kun jonkun tämän kokonaan tramppa. Ja sitten. Yeah. Ja sitten siinä on verkko. Au, au. No niin. Au, au. Täältä näin, Ramsa. Tästä näin pääsit ulos. Tuo sitten. Siitä tutu. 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 Tähän näin. Näet tietysti joo. Tarkkaako Ramsa ikinä? Ei se ei varmaan. Ei ole karannut. Ainakaan vielä. Mutta kerta se on ensimmäinen.